Tämän hienon lypsimen me ollaan saatu käyttöön Smart Farm Suomelta. Eli tässähän on kutulla on 2 vedintä, toisin kuin lehmällä on 4. Kutut saivat siinä vähän naposteltavaa, että pysyvät sitten nätisti paikallaan. Mitäs Jani kuuluu nyt tähän lypsyn aloitukseen? No niin, eli ensin viritetään tämä lypsykärry kuntoon, mutta utareet pestään, otetaan alkusuihkeet. Utareen pesu on tärkeää maidon jatkojalostamisen kannalta. Eli sehän on bakteeritonta ja ihan puhdasta, kun se tuolta utareesta tulee, että se on lypsäästä ja lypsylaitteistosta kiinni, että se laatu säilyy tankkiin asti. Sitten kun utare on pesty, niin otetaan koneet kiinni ja otetaan, että utare tyhjenee. Ja mehän lypsäämme nyt kutun kerrallaansa, koska Marita, kuinka nopea tämä lypsy olisikaan, jos otettaisiin molemmat kerralla? No me varmaan lähdettäisiin parin minuutin päästä täältä pois jo. Että vähän enemmän yleisölle näkemistä, niin lypsetään yksitellen. Eli siinä nyt ensin pestään. Alkusuihkeet. Jani voi sitten taas vähän vilauttaa sitä luenmaitoa yleisöllekin. Oliko hyvä laatu? No, siltä näyttää. Ei muuta kuin koneet kiinni, maito oli oikein hyvän näköistä. Onko se lypsy, Marita, aina mutkatonta? Tulevatko kutut kiltisti asemalle ja antaa sitä koneet kiinni vai vaihteleeko se? Kyllä se vaihtelee aika paljon tuolla, että niillä on välillä semmoisia päiviä, että niitä ei kuvita ollenkaan, mutta tuo ruoka motivoi niitä ihmeellisesti, että suurimmalla osalla kutut ruokitaan just lypsyn aikaa. Suomenvuohihan on, niin kuin sanoin, meidän ainoa oma vuohirotu. Sehän on jo oikeasti uhanalainen. Niitä on noin 4000 Suomessa jäljellä. Ja alkuperäisrotuna se on vähän pienempi kuin jalostetummat lajitoverinsa, mutta se on myös samalla erittäin kestävä ja terve. Kuttu painaa aikuisena, eli tämä emävuohi, sellaisen 40-60 kiloa. Ja tämä urospuolinen, eli pukki, painaa 50-70 kiloa. Niin kuin näette, suomenvuohen karva on tällainen tiheä, pitkä. Ja väreinä on yleensä valkoinen, musta, harmaa tai kirjava, mutta myös ruskeita yksilöitä löytyy. Ja niin kuin näkyy sarvista, niin suomenvuohi voi olla sarvellinen tai sitten myös nupo. Paljonko, Marita, nyt Suomessa tällä hetkellä on päätoimisia vuohitiloja? Niitä on noin 20. Juustovuotti on ainoa tällä hetkellä, joka kerää meijereistä ja siellä on noin 10 tuottajaa ja loput on semmoisia pientiloja, joilla on oma meijeri tai muuta toimintaa siinä. Ja harrastetiloilla on myös paljon vuohia. Kyllä niitä on todella paljon, että noin 1000 harrastelijatilaa on semmoinen, mihin on alta 10 vuotta oma tarvevuohia. Niin kuin Marita jo mainitsi, niin Etelä-Pohjanmaalla toimii Juustoportti, joka on ainoa meijeri Suomessa, joka keräilee vuohenmaitoa. Noin 1 000 000 litraa vuodessa kymmenkunta tilaa on tässä keräilyreitissä mukana.
Mitäs Marita, mitäs kaikkea vuohenmaidosta voi valmistaa? No, sitä voi valmistaa perinteisiä elintarvikkeita, joista nyt juusto on varmana monelle kaikista tunnetuin, mutta siitä valmistaa myös jogurttia, rahkaa, viiliä, tällaisia, mutta myös sitten kosmetiikkaa, eli saippua, sampoota ja hoiteita ja jopa vissiin kenkärasvaakin. Ja ilmeisesti tämä vuohenmaitorasvojen on huomattu, että ne sopii myös allergiselle ja herkälle iholle. Kyllä nämä, jotka kärsii niin sanotusta atooppisesta ihottumasta, niin niille on ollut suurta apua tästä vuohenrasvasta, että se auttaa kyllä. Ja samaten sampoot, jos on sellaista päänahka-ongelmaa, niin kannattaa testata. Ja niitähän onkin teillä tuossa vuohiyhdistyksen osastolla myytävänä. Kannattaa tutustua. Vuohenmaitohan ei ole meillä kauhean tunnettu tuote Suomessa, että yleensähän tämä lehmänmaito on se, mitä käytetään, mutta matkailuun ihmiset nykyään matkustaa paljon enemmän ja eri kulttuureihin tutustuvat ja varsinkin tuolla etelän maissa niin vuohi on todella merkittävä tuotantoeläin. Onhan tällainen sanontakin, että vuohi on köyhän miehen lehmä, eli kokoonsa nähden vuohi tuottaa todella paljon maitoa. Ja matkustelu on sitten saanut ihmiset kiinnostumaan vuohesta myös Suomessa ja kysyntä on kasvanut todella paljon. Kannattaa tätä vuohenjuustoa käydä maistamassa. Tuolla juustoportillakin on maistelutiski ihan tätä varten. Mutta miten sun mielestä eroako vuohenmaito ja juusto lehmänmaidosta mausta kuinka? Siinä pieni lievä maku on, että se on vähän erilaista koostumukseltansa ja lievä maku on erilainen, että se voi oudoksista olla, mutta nopea siihen tottuu kuin lapsella tässä. Ehdottomasti kannattaa, just jos on maitoallergia, niin lapsille. Käytännössä on todettu, että monelle laktoosi-intolerantikolle sopii vuohenmaito. Ja vuohenmaidossahan ei ole glukoosia, niin se johtuu tästä. Englannissa on myös tutkittu vuohenmaidon käyttöä äidinmaidon korvikkeena. Miltäs Jani, mitäs lypsy etenee? Viimeisiä tippoja täällä. Paljonko vuohi tuottaa vuodessa maitoa? No se skaala on aika suuri, että varmaan 400 litrasta 1500 jopa yli Suomen. Mitäs se päiväannoksena on? Mitä se on semmoinen 1-5 litraa, riippuu taas eläimestä ja siitä, että lypsääkö pitkään tasasta määrää vai onko se poikimisen jälkeen iso ja vähenee siitä sitten pieneksi loppulypsykaudesta. Vuohihan voi myös olla tällainen neitsytlypsäjä, eli yleensähän eläin alkaa tuottaa maitoa, kun se poikii, mutta vuohi voi päättää ruveta tuottamaan maitoa, vaikka ei ole poikinutkaan. No, mihinkäs muuhun vuohta voisi sitten käyttää kuin maidon tuotantoon? Onko Marita muita tapoja? No, lihat on semmoinen tosiaan, mitä kannattaa ruveta hyödyntämään. Tällä hetkellä Suomessa ei hyödynnetä vuohenlihaa, ikävä kyllä, että moni vierastaa sen makua ja epäilee, että se maistuu jotenkin oudolta. Mutta itse asiassa se on lampohan ja hirvelihan risteytyksen sellainen lievä riistän maku siinä ja kuivaa, mureaa lihaa. Että kannattaa kokeilla. Että tuolla on Ruokaprovinssin grillissä saatavana vuohenlihaa, että sinne vain maistamaan kaikki rohkeat. Mitäs sitten kun nämä taljat, karva on näin kaunis, niin mitäs sitten taljat otan? No, taljoja jonkun verran hyödynnetään, että eipä minä suuremmassa mittakaavassa, mutta nämähän kaikki työrukkaset ja sellaiset valmistetaan kuitenkin vuohennahasta, mutta Suomessa ikävä kyllä niitä ei hyödynnetä sillä lailla, että kauniitahan ne olisi. No, minkälainen se eläin vuohi on? Voisiko ajatella lemmikkinä tai vaikka maiseman hoitoon? Kyllä se ihan passaa lemmikiksi, että voisi sanoa, että se on niin kuin koira, kun sen opettaa. Että
toki se on sellainen ovela ja keksii kaikennäköisiä temppuja, että ei se varmaan pihassa kannata irralaista pitää, että voi kukkapenkit ja mersun katto saada kyyttiä, niin se lähtee kiipeilemään, kun se luonnollisia vaistoja se käyttää hyväksi sitten. Ja huumorintajua vaativa eläin ja perehtymistä vaativa. Mutta ajatteletko, että vuohi olisi kuitenkin ihan maisemanhoitajana hyvä? No kyllä se siihenkin sopii tosiaan, että jos on tarpeeksi pinta-alaa, että se ei ole liikan pienellä alueella, koska se syö tosi tyyliin sen maaston siinä, että sitten tosiaan maan päällä loppuu syötävää, niin sitten mennään maan alle ja syödään juuria siinä. Tilaa pitää olla. No niin kuin aiemmin todettiin, niin suomenvuohihan on uhanalainen. Niin miten Marita, miksi tämä meidän rotu pitäisi sitten säilyttää? On se sellainen kuitenkin ainutlaatuinen eläin, että olisi se sääli, jos se katoaisi. Tällä hetkellä se on tosiaan näin harrastelijoiden ja ammattilaisten varassa säilytys. Eli onneksi ollaan jo käynnistämässä sitä projektia, että saataisiin selvitettyä, että suut selville, että saataisiin se säilytettyä. Ei se katoa kokonaan. Alkuperäisroduthan on meidän ihmiskunnan ja maatalouden, kertoo paljon siitä historiasta. Ja kun ne kerran katoaa, niin niitä ei sitten enää takaisin saa. Ja siellä on arvokasta, korvaamatonta geeniperimää sitten käyttöön jalostuksessakin. Mutta kutut tuli nyt lypsettyä. Kiitos lypsäjille ja kutuille. Kiitos Arvollekin edustuksesta. Huomenna taas sitten jatketaan 3 samaan aikaan. Kiitoksia.